Moi. Mä haluan puhua teille negatiivisuudesta. Oletteko huomannut, kuinka paljon negatiivisuutta uutisvirrassa on? Joka puolella puhutaan vaan katastrofeista, sodasta ja muista ikävistä asioista. Ei siinä mitään sillä totta kai pitää keskustella yhteiskunnallisista aiheista, mutta pitääkö niitä kaikki olla niinku pelkkää negatiivista? Tämä jatkuva negatiivisuuden niinku virta on ainakin muuhun vaikuttanut tosi paljon. Esimerkiksi mielentilaa on ollut enemmän ärtynyt ja muuten vaan pyörinyt negatiiviset asiat mielessä. Mä oon huomannut, että pienet teot, sen TikTokin scrollaamisen vähentäminen tai sitten ylipäätään distanssoituminen siitä puhelimesta, niin auttaa aika paljon. Sitten jos ottaa vähän erilaista vinkkeliä tähän näin, niin mä ymmärrän kyllä, että niinku ystäville ja perheelle pitää kertoa, jos joku sillä vaivaa. Se on tärkeää. Mutta mieti sellaista tilannetta, että joka tapaamisella puhutaan vaan negatiivisista aiheista. Valitetaan työstä, maailmantilanteesta, kaikesta. Semmoinen jatkuva tummasävyinen puhe on todella kuormittavaa ja alkaa vaikuttaa ainakin mun mielentilaa. En mä niinku sano, että näistä negatiivisista ja pahoista asioista ei pitäisi ollenkaan puhua. Sehän niinku kuuluu tähän niinku kanssa käymiseen, mitä pidetään toisten ihmisten välillä. Että pystyy jakamaan niitä surullisia aiheita toisen kanssa. Mun mielestä usein tämä negatiivisuus kumpuaa juuri siitä, että ollaan kyllästyneitä siihen someen, uutisvirtaan, eli toisin sanoen siihen TikTokin For You-pageen. Sitten me nähdään koko arki loppujen lopuksi negatiivisena. Mutta entä jos tämä negatiivisuus tarttuu meistä, meidän ystäviin, ja sitä kautta sitten heidän läheisiinsä, ja sitä kautta heidän läheisiinsä. Yhtäkkiä meillä on kokonainen puheen tapa, joka keskittyy vaan negatiivisiin asioihin. Siitä tulee vaan niinku normaalia. Se on normaalia nähdä negatiivisia asioita koko ajan siellä uutisissa. Sitten se on normaalia, että niistä negatiivisista asioista koko ajan puhutaan, koska niitä tapahtuu koko ajan. Meistä tulee passiivisia. Me ei niinku uskota siihen muutokseen, että siinä tapahtuisi edes mitään eri tavalla, koska se on niin juurtunut. Me ollaan vähän niinku sen armoilla. Se on niinku lumipalloefekti, joka vaan kasvaa ja lopulta se peittää kaiken. Tää kuulostaa todella ehkä jopa dramaattiselta. Mietipä sun omaa olotilaa, sanotaan viimeisen parin vuoden aikana. Onko se oikeasti mennyt niinku parempaan suuntaan? Niin sanotusti, että sun negatiiviset ajatukset ja ylipäätään tunteet on muuttunut positiivisemmaksi. Pohdi tota hetki. No, ei ainakaan mulla. Mutta tässä on ainakin semmoinen asia, jonka mä oon tehnyt, joka sitten on muhun vaikuttanut ainakin jollain tasolla positiivisemmin. Älä jää siihen negatiivisuuden kierteeseen. Käytä sun voimaa, joka on just se lähipiiri, ystävät, jolle yleensä puhutaan niistä negatiivisista asioista ja sit se ruokkii lisää sitä negatiivisuutta. Sä voit muuttaa sen. Seuraavan kerran, kun huomaat, että puhutte niinku negatiivisista asioista, yritä kääntää se. Ainakin keskustelun loppupuolella, kun sulla on semmoinen fiilis, että noni, nyt tää on niinku tää keskustelu loppumassa. Tee sä se valinta ja lopeta se puhe positiiviseen aiheeseen. Esimerkiksi se voi olla niinkin pieni kuin, että joo, että muuten tänään mä autoin yhtä mummoa, joka ei olisi muuten päässyt kauppaan sisälle, niin mä pidin sille ovea ja muutenkin autoin siinä vähäsen ja se hymyili mulle. Se oli tosi kiva kohtaaminen. Sä voit oikeasti muuttaa tätä. Se negatiivisuus ja paha olo ei tarvi jäädä. Usko ittees ja näytä myös sun lähipiirille sitä kautta, että
heillekin tulee semmoinen olo, että he voi uskoa itteensä. Kiitos.